Hienoinen, tervetuloa seuraamaan The Legend of Zelda Skyward Sword pelaamista. Rumutelmurista. Ja viimeksi tosiaan jäätiin Skyview Templen possiove ette. Oletteko tuolla mitä miehet ja naiset katsojat? Joko mennään? Kyllä nyt mennään. Mutta ensin meidän pitää ratkaista puzzle. Oh no. Puzzle ratkaista ja... This is gonna be fun. Tässä oli joku... Simppeli järjestys. I hope. Että sitä käännetään näin. Hetkinen, mitenpä? Näitten kanssa on aina tullut välillä pyöriteltyä näitä jokunen tovi. Niin niitä tulee pyöriteltyä nyttäkin jokunen tovi. Come on. Näin. Sitten pitäisi kääntyä sillä näin pikkuhiljaa. Ei. Oh my lord. Tää käänteleminen on vähän se haastava. Melekki. Noi. Se ei ole nuinkaan osittain kohilla. Hetkinen. Ah, there it is. Release. Insert. Noin, nyt se meni oikeinpäin. Tommonen pieni palikkatesti vielä loppuun, että hei, osaatko kääntää oikeinpäin? Mutta noin, ovi auki. Ja sitten, bossihuonetta kohti. Let's do this. Come on, Link. We got this. Mutta mahdollisesti tulee vielä cutscene. Kyllä tulee kutskene. Is it? Kuka sinä olet? Ja mitä sinä teet täällä? No joo, tuo oli aika hieno. Look who it is. I thought the tornado I stood up would have tossed any and torn you apart, yet here you are, not in pieces. Not that your life or death has any consequences. It's just the girl that matters now, and I can sense her here. Is she just beyond this door? Yes, we plucked her majesty from her perch in the clouds, and now she's ours. Oh, but listen to me, I'm being positively uncivil. Allow me to introduce myself. I am the Demon Lord who presides over this land you look down upon. Oh yes, this world you call the surface. You may call me Girahim. In truth, I very much prefer to be engulfed with my full title. Lord Girahim, but I'm not fuzzy. Well, I don't like you, and I will kick your ass. Did you really just draw your sword? This boy. By all rights, the girls have fallen into our hands already. It was nearly ours when the loathsome servant of the goddess snatched her away. Do you have any idea how that made me feel inside? What am I got for heartless? The furious! Outraged! Stick with him! Minnes minä? Se saa jotain taikatemppuja, se saa kadota. To turn the event that left me with a strong appetite for blood set. I hardly seem fair, being my position to take all my anger out on you. Linkin ilme tässä vaiheessa, että oh snap, oh shishol, don't move a muscle. Älä vaan tee mitään äkkinäisiä liikkeitä. Which is why I promise up front not to murder you. Not that I'll just beat you with an inch of your life.
You suck! Stay away from me, creep! Giraa him. No joo. Let's dance. Nimittäin sinun meidän bossi. Believe it or not. Demon Lord! Giraa him. Eli kun huomaa. Se pitää kättä tyyliin tuolla. Sitten kun me laitetaan tänne. Se vaihtaa käden paikkaa ihan kohta. Noi. Sitten kun me laitetaan tänne. Se vaihtaa jälleen kohta käden paikkaa. Noi. Eli jos me hyökätään sinne, mihin sen käsi osoittaa, se nappaa meidän miekasta kiinni. Fancy that. Mutta sitä on suht helppo tollaan yrittää. Yrittää tuota niin väistellä. Houkutellaan se tänne pitämään kättä. Sitten täältä. Noi. No mahdollista tehdä ehkä useampikin hyökkäys, mutta... Tai se on aina niin justiis. Come at me, Grun. Tear you apart. You want more? I give you more. Joo. Get some! Joo. Want more? Come get some. Tänne va? Come at me, motherfucker. Opeta sinut talon tavoille. Joo, joo. Oh my! Fisty little boy, aren't you? Joo. Okei. Okay. Oh, meni huti. Goddammit. Miten toi piti mennä? Vai sitä sivuun? Ehkä. Joo. Get some! Ota takas! You can have him! Ei! Se oli pikkasen liian myöhässä. Ja niinku huomaa, se ottaa aika hyvin hittiä vastaan. Antaa tulla, kaveri. Joo. Ei keren, ei keren. Let's see how you like this. Oh no, oh no. Otas hetki. Mä otan helttiä. Sinun ei tarvittaa helttiä. Sovitan näin. Se on kuitenkin ihan suht rento vielä tää bossi, että se antaa totuutella näihin mekaniikkoihin ja antaa rauhassa ottaa helttiä. As you can tell. Joo. Vielä kerkisit väistää. Come on then. Ei, miten toi piti väistää? Pitikö se blokaa? Mm. Joo, joo. Niin, blokaatahan se pitikin. Sitten on kiire hyökätä, jos meinaa keretä. Tule vaan, tule vaan! Come at me, bro! Noi! How you like me now? Come on, come on, come on! Fight like a man! Although I don't think you're our man. No no. Mä mieluummin tuon väistä. Ei kerenny laittaa miekkaa kohille. Noni. Ei keren, ei keren. God damn it. Joo. Tule tänne, tule tule. Ota takas, ota takas. I don't need them. I don't want your shit. Joo, joo. Mieluummin väistämme. How much more? How much more, Grime? How much more? Epic battle. Joo, väistätä, väistätä. Joo. Sitkeä olet sissiksi. I give you that much. Your shield is broken. Fuck! Sinne meni. I don't need a shield. Well, I do. Joo, vähän ootte tällä mä. Ei se haittaa. Mutta niin otat sinäkin. Nimittäin se passi oli siinä. You are done. Well, you put up more of a fight than that I would have water possible for such a soft boy. Minä en ole mikään pehmeä poika. Herkules on. But don't happy for yourself quite yet. The sword of yours is the only reason you still live. Totta. Kilpi lähti, mutta ei se mitään. Miekka kuitenkin oli vielä. I fear I spent far too long teasing and toying with you. The girl's presence has all but faded from this place, which means there's no reason to linger here.
Goodbye, Sky Child. Run and play this time. Get in my way again, though, and you're dead. Minkä? You're no match for me, Kyraim. Lähti karkku. Pussii. Mutta kyllä se jättää hyvän palakin. Ai että. Ai että. Se eeppinen upea palkinto aina Legend of Zeldaissa boss battlen jälkeen. Oh. The beautiful. Niin upea, niin eeppinen näkkielinkki. Mikä se on? No sehän on Heart Container. Your life energy has increased by one and it also now fully replenished. Fuck yeah! Tämä se on herkkua. Tämä jos joku on herkkua. Ah. Just ah. Joo, sitten me menemme tänne. Ja täällä pitää yksi asia muistaa, niin kun lähdetään pois. Muutaman kutskenin jälkeen siis. Koitti itselle tuossa tauon aikana muistuttaa koko ajan, muista. Mutta mikä? No se selviää ihan kohta. Ei, kyllä täällä on rauhallista. Tosi saajanko me käydä se ehkä aluksi tekemässä, vai tuleeko meillä saman tien ehkä kutskene? Kyllä meillä tulee eka kutskene, alright. Ei se mitään. Where's Zelda? Se taisi olla lähteä täältä, gosh darn it. Ja odotas fi ihan hetki. Mennään kohta tutkimaan tuota tarkemmin. Mutta täällä. Täällä on herkkuja, niinku huomaa. Ei, tu tänne. Näin. Valmiina. Scoop. Hey, you got water. Yeah. Might come in handy. Juus. En mä vettä halun. Kun. Tommos. Ei, taas tuli vettä. Goddammit. Ei vettä. Tai no meillähän on yksi feeri, joten... Jaa. Ihan sama. Emme kahta tarvita. Tuo. Juus. Pois vaan. Okei. Okay. Antaa feerien olla. Mutta tämä mä tuli aktivoinut. Ylös. Noni. Come on, Link. Missä kohtaa se pitäisi olla mukaan suorassa? Tässä. Ei tämä kyllä suorassa. Goddammit. Ai se haittaa. Siis meikäläisen nunchaku. Kalibrointi aina menee välillä vähän miten sattuu. Mutta siinä on yksi Garus Cube lisää aktivoitu. Tuo pitää muistaa. Koska jos tuon unohtaa, niin hei, have fun, joudut menemään koko dungeonia uudestaan alusta. Aa, ja nyt kun kerta ollaan tässä tilanteessa vielä, niin... Why the heck not? Käästä hakkeen massia, koska massiahan me tarvitaan aika perhanan paljon. Come on! Justi saatte, hyvä. Kiitos, 20 lisää. Done and done. Ja sitten tekemään se, mitä me tänne tultiin tekemään. Nimittäin kahtoon kutskeni. Heti tämä jälkeen. Noi, se lähtee. Skyward Strike for the win. Oh, nice. Ja nyt on sillä aika hienosti tehty skenaario. Tarinan kerronnallisesti. En mä tähän niinku keksi mitään ääninäyteltävää. Eikä kyllä sillä ei olekaan mitään ääninäyteltävää. Että vähän se voi lukea ja sitten kahtoa. Mitäs kaikkea täällä tyyliin tapahtuu. Ja täällähän tapahtuu. From the edge of time I guide you. The one chosen to carry out the goddess's mission. Spirit maiden who descended from the clouds must travel to two sacred places to purify her body. Tuota on aina välillä sillä miettinyt, että mitä Zelda mukaan on tehnyt, että sen pitää purify her body, that her body is ready, en tiedä. Mitä se on tehnyt semmoista, että se on niin mukamas... En mä tiedä. Onko oikea sana likainen? Ei välttämättä. Mutta sen pitää kuitenkin... purify? Mikä se on? Kielen päällä? Mikä se on? Come on. Siis... Putsata, ei mitään. Purify. En minä muista.
Oh, nice. Sieltä se tulee. Nimittäin. Seuraava tabletti. Ruby Tablet. Ja nytkö me ollaan tämä saatu? Nyt me päästään sitten aloittamaan myöhemmin se sivukuesti. Well? Okei, se oli siinä. Master Osai just translated it would appear that Zelda purified herself in the waters of the spring. Joo? 97% chance that she already set out for Eldin. Or another great spirit exists. Eldin. Okei, sinne. Ah. Matter of travel, Zelda used to move from here to her next destination. Joo? Success that you should take the tablet to the altar in Skyloft. No totta kai, emme muuten päästä Eldiniin täältä. Niinpä, pitää tehdä uusi Column of Light, ja muutenkin meillä on hirmuisen määrä rupia taskussa, niin me mennään shoppaille. Ja aloittamaan myöskin sivuquestia ja kaikkia mahdollista. Joten let's go! Ja niinku huomaa, Kutskene automaattisesti siirtää täältä meidät pois täältä dungeonista. Do you want to save? Totta kai. Noi. Moi! Mitäpä kiivi? Hello? Mitä? Hey, it's me. Yo, it's you. Did you find the girl? Who are you? Not yet. Oh, that's too bad, but it sounds like you at least know where you need to search next to find her. Yo, kyllä. Mitä? Reunited with all my Kikui friends, it all thanks to you. No, ei kuule mitään, tottahan toki minä kavereita auttaa hädäs. With any luck, hopefully you'll find that girl you've been searching for real soon. Take care. Kyllä me ei anneta periksi, kyllä me se löydetään. Ennemmin tai myöhemmin. Mutta niin. Oliko tällä hetkellä tässä nyt yhtäkkiä muuta? Täällä tehtävä? Probably not. Käyn vielä kyllä täältä tarkistaa, että oliks täällä jotta. Kyllä täällä saatto olla. Jossain ehkä ötökkä. Semmonen muistikuva on. Mutta en näe. Ja nyt kun kerta täällä ollaan, niin tottahan toki se voitais yrittää ottaa... mukka. Prove Link. Don't need violence. Not now. Ei, täällä kyllä näy. Sitten minä tajan musta väärin. Tästä on vaan huono tuuri, että milloin se tänne ilmestyy. Jos ei se ole tuolla puus. Nope. No ei se mitään. Kerätäänpä vaikka rupia, koska mä muistan, että täällä oli ihan hyvä mahdollisuus niin kuin huomaa vitosia tulla. Herre jestas. More rupees. Niin jokainen, mitä me täällä kerätään, niin on vähemmän grindattavaa sitten tuonne Skyloftiin. Joten tottahan toki. Kaikki, mitä irtuaa. Kaikki, mitä irtuaa. Come on. Okei, vähän aikaa odotella. Tei Linkki ihan täysin, kun sä oot tässä hommassa. Nurmikon leikku on, kuulkaa. Kovaa homma. Täällä on vielä lisää. I cannot help it. Joo. Sieltä tipahti jostakin yksi. Come on, vitosia. Kymppejä jotakin. Kymppejä, tuskin nyt kymppejä, mutta vitosia ainakin. No, ei väsähtänyt. Hyvä. Okei. Ihan jees. 272. Mielellään 300 kyllä olisi kourassa ennen kuin lähtee etenemään, joten pakko se on täällä vielä kerran kokkella täällä nurmikossa myöskin. No hei, älä tuu häiritte. Oh no. Minun moka. Jäi. Oi noi. Melkein 300 kasassa. Ei ihan, mutta melkein. Come on. Any lucky? Joo. Nice. Siellä on vielä nurmikkoa. Hurray. Oi. Älä vaan sitä missä. Älä sitä tee. Koska jokainen rupi lissä on aina lissä.
Every penny counts. Come on, ei paljon puuttus. Joo, no, me voidaan vielä muutama rupi käy hakemassa, semmonen vitonen käy hakemassa sieltä omasta huoneesta, mutta mistä me vielä yksi löydettäis, että meillä olisi sitten täys 300? Come on, please. Ei, ei nui. Please. Joo, siihen meni, mutta olisiko rupia luonta? Ei ainakaan vielä. Täällä? Nope. Oliko täällä noita siemeniä? Ei, siemeniä, eikö siis noita... Noita. Eikä yhtä rupia. Yksi vaan. I'm not asking much. Ei. Fuck me sideways. And call me Billy. Vai mikäs? No, kokeillaan vähän. Pakko se on yksi rupia saa ja sitten me täältä lähdetään. It's not rocket science! No, please nurmikko. I beg of you. Yks vaan. Oi, kiitos. Se riittää minulle. Nyt voidaan lähteä. Ja testataan vielä, että jos se Howell antais meille... Howell, miten lausutaankaan. Antais meille ehkä... uuden puisen kiliven. Kelepais oikein hyvin nimittäin. Koska... Eikö hetkinen. Me ollaan menossa Eldinia kohti seuraavana semmoiseen... tulialueeseen, niin siellä ei ole puisesta kilivestä yhtään mitään hyötyä. Eli me tarvitaan Metal Shield, ja oletettavasti semmonen on tullut tonne kauppaan. Let's go see. Mitä ihmettä, 22 minuuttia on mennyt. Okei. Okay. Se on ollut nopea episodi. No mitä nyt? Master Link, joo? When you hit that goddess cube with the Skyward Strike earlier, I was able to detect the resulting energy reaction above the clouds, joo? Missäpäin? Okei. Okay. Alright, siellä on kaksi tuolla nyt auki. Molemmat tarkut. Hyvä. No tuolla on yksi auki. Nuissa menee kyllä aikaa, kun nuo kaikki arkut joutuu hakemaan myöhemmin kuitenkin. Jossain vaiheessa, niin kuin huomaa näitä alueita täällä on. Niin ei haeta vielä. No ehkä myöhemmin, mutta ei ihan vielä. Ensin me menemme käymään kaupassa. Meillä on kaupusteltava. Sinne vaan. Ai että, tää on niin hienoa tää lentäminen. Herranen aika mä tykkään. Tämä jos joku on hieno. Hohoho. So nice. Ja tosiaan se sivukuesti. Vihdoin viimeisen päästään aloittaa. Joo, dive. Sinne on hyvä mennä. Come on. Hop. No ei kestä. Sitten käymme vielä tuolla... Tuolla... Akademissa. Night Academy, mikä onkaan? Onko se Night Academy? Siellä kuitenkin käydään. Hakemassa vitonen ja sitten lähdetään shoppailemaan ja... Sitten katsotaan, olisiko meillä pikkuhiljaa jopa episodi kasassa. Voisin väittää, että siinä se 5 minuuttia menee, mitä tässä ympäripyöreästi on vielä aikaa itselle. Mutta joo, ihan yllättävän äkkiä meni jakso, vaikka... Ei sillä hirmuisesti tehty. Mitä mentiin? Bossi. Ja nyt ollaan täällä. Ja wait, what? Mihin meni sitten aika? Onko nyt tullut jo tökkä tänne? On. Uululu. Ei. Ku tämä. Ei löyä vielä linkkikästä. Hetkinen. Ahaa. Tuuks sä tarpeeksi alas vai pitääkö mun tönästä seinä? Voi olla, että mun pitää tönästä seinä. Noni. Noi. You got the sky stack beetle. Siellä se oli. Noniin, nyt on noitakin. Yksi lisää. Tai ensimmäinen. Joo, ensimmäinen. Yes. Fuck yeah. Lisää ötököitä. Nice. Mutta nyt. Testataan, jos me saadaan ilmanen puinen kilipi. Shadows falling down through the clouds. Joo, näinpä. Joo, ja minä olen tähän etsimässä. Olisiko sulla ollut vielä antaa yhtä puista kilipeä just for fun? Ihan niinku kaiken varalta tuolla. If you don't have a shield. No niin, hyvä. Kiitos. Wooden shield. Koska kyllä tuokin on ihan siisti. Sitä myöhemmin voi käyttää. Jos on
oikea hätäinen tilanne. Joo, minä tiedän tämän. You can buy new. No, niin no, joo, muistetaanpa sitten, jos tarvitsee ostaa. Joo. Okei, okei. Teach you. Niin, joo. No joo, tietysti sillä voisi käydä opettelemassa shield attackia, mutta me ollaan sitä jo tehty noihin muutamiin vihollisiin jo, niin ei sitä enää tarvitse käydä erikseen opettelemassa. Alright. Täällä ollaan. Knight Academy. Sehän se on. Terve. Heipä hei. Crawling on stretch. Onko tossa linkin huono? Joo, tän. Olisiko meillä tullut massi? Do you have money? Yes. You got blue rupee. Nice. 300. Nimittäin se on maksimi. Se on maksimi rupimäärä. Mitä nyt? Joo, mennään shoppaille. Mennään. Ja ostetaan... Mitähän me ostetaan? Pitää ihan jää miettimään sitä, että mitähän kaikkia me ostettais. Beatlella oli aika kalliita tavaroita, sen verran mä muistan, ja ennen kaikkea me tarvitaan nyt yksi Steel Shield. Älä mä nyt spämmi siellä, minä tiedän kyllä. I know what I'm doing. So, fee please. Op. Ei väsy tätä linkkiä ihan puhki. To Bazaar. Bazaar goodies. Olisiko täällä yksi auen? Niitä Goddess Treasure dingies. Sehän on... Se on täällä, eikö se on? Joo, onko sinä auki? Et ole auki, okei. Onko tulla... sulle tullut Steel Shield? On. Move away, boy. Tämä tässä. Paljonko maksaa? Oh yeah, there is a very sturdy iron. Eiku iron se olikin. No ei se mitään, kuitenkin. Much more durable than the wooden shield. Yes, I'm happy to report that it won't burst into flames. No, I suppose I shouldn't worry you that it won't protect you from electricity, which would come as nasty shock. 100 rupees, what do you say? Oh, you cut yourself your deal, mate. Oh, very good. Another happy customer. You got the iron shield, yes. Metal shield. Thank you. Come again. Yes, bye. Okay, yes. Joo. Mennään tiedä. I know this stuff. Ei sinun tarvi joka itemin kohdalla sitä uudestaan sanoa. Joo. Tämä maksoi aika paljon. Kuinka paljon tämä maksoi? Small seed chat. Ei kun se oli seed chat. Se oli joo, en mä semmoista tarvii. Se maksoi 100 sen johoho. How about no? Ei ainakaan vielä. Ei. Sinä puhutat sitä hintaa, että minä en tuota osta 100. I will not. No ei sitä hintaa puhuta. Missään vaiheessa. Let's equip it, shall we? Hetkinen. Täältä. Noin. Nice. Kyllä. Yksi uusi upgrade kilveksi. Sitten 200. Mitä sillä saisi? Saisiko sillä mitään tyyliin tuolta... Beatleltä. En ole ihan varma, niin testata. Toivon mukaan se. Put away. Ei vielä tarvi. Missä muuten Beatle on? Beatle. Beatle, hei. Tuossa täällä käymme. Oh, goddammit. No, nyt tos. Odotahan siinä. Come on. Crap. Toivottavasti me saadaan ihan kahdella se olemaan ottaa ostettu. Ettei se taas meitä niinku viskaa pihalle, että what the fuck are you doing? Mennään kokeilemaan. 200. Oh boy. Tänne on tullut uusia tavaroita. What is this? Beatle. Oh, that right here, book metal. Ai niin joo. You'll be able to see on your map where books can be found. Kätevä. Catching books, it's in... Tää! Tonni! No, thanks! Oh, come on! Ehkä joskus, mutta mulla ei ole mitenkään mahdollisuutta vielä tonnia maksaa. Ehkä tämä. Paljonko tämä maksaa? Oh, increase number of items! Oh! How about... 300 rupees? God damn it! Oh, please! 300, siis ei. Ja tuokin oli kallis. Mikä tämä oli?
Tämä oli tämä extra wallet. Oliko tämäkin 300? Älä nyt sano. Ei tämä voinut olla 300. How much? Paljonko? 200? Please? Satanen, no nyt meillä on diili. Kiitos. Extra wallet. 300 rupia pystytään nyt kantaa lisää. Oh nice, elikkä yhteensä 600. Jee. Ei kuule mitään. Satanen me joudutaan säästämään, koska muuta me ei täältä pystytä ostamaan. Goodbye. Kiitos, Pete. Oh! Tonni! Book medal. Tonni! What the fuck? Mitähän täällä oli? Jaa, no ei varmaan mennäkään sitä tutkia. Teki jotain kuin ihme liikkeen linkki tuossa. Joo, minä voitin Wing Ceremony. What else is new? Vanahoja uutisia. Bababa. Minnehän piti mennä? Muistaakseni se oli se Goddess Statue, jossa piti kävästä. Mutta mennään kokkeille. Olisiko se täältä lähtenyt käyntiin se sivukuesti? I hope. Eikö meidän pitää ensin käydä laittamassa se tablettikin varmaan kiinni? Jota se käydään tekemässä. Ota. Ui. Juokse. Come on, Link. You got this. Melkein. Come on. Oh, justiisa riitti stamina. Hyvä. Inside the statue of the goddess. Ja tänne tosiaan käydään viemässä seuraava tabletti. Examin. Noi. There we go. Eldin tulivuori näköjään näkyy tuossa kuvassa. Siinä pikku tabletin semmonen kuva oli, että tulivuoren merkki. Cool beans. Meillä on jo episodi täällä. Goddammit. No joo. Jos me keretään löytää se tyyppi, jolle puhua, niin tottahan toki me vielä puhutaan. Joo, uusi alue aukesi. You don't say. Access a new area. Joo. Tiedetään. Ja se on Eldin. Sinne me menemme vähän myöhemmin. Emme ihan heti. Emme saman tien lähde main storylineen ja sinne jatkaan kuitenkaan. Vaan ensin mennään etsimään kutskenee sen yhden naisen kanssa. Koska se on huolissa, että missä se lapsukainen. Mikäli se ei ole automaattisesti täällä ulkona nyt tulossa se kutskene. I really hope. Kun mä en muista, että miten tää meni. Siinä sä olet, no niin. Näin, okei, se lähtee automaattisesti. Cookie, where could that child have gone? Oh my lord. Oh, Cookie, where did you go? What will I do if she's been kidnapped? Kidnapped? Oh, Link. Mikä hätänä? What perfect timing. You haven't seen my Cookie? Nope. I see. Please, Link, would you help me look for her? I've been looking everywhere, but I can't find her. Totta, toki me autetaan. Nyt on hätää käsillä. Lapsi on kadonnut johonkin. Missä? I ask everyone I could find for help, and a few people have said she's been spotted with some unknown person with a scary face. Unknown person with a scary face. Tuskin. Someone else even said they thought they'd seen her carried off by a monster. A monster! Look out! It's a monster! She must have been kidnapped. So she's so cute and friendly, someone must have just walked off with her. Minä autan kyllä etsimään. Find Cookie, please. Joo, kyllä me autetaan. Ei mitään hätää. Otetaan homma haltuun. Etsitään joka nurkka. Every nook and cranny. You got it. Thank you. The Night Academy should be proud to have student like you. Me pistetään kaikki ehtimään. Täällä ei ole mitään muutakaan tekemistä tällä hetkellä. Ja vaikka olisikin, niin tämä on tärkeämpää, koska lapsi on hukassa. Ja lasta me lähdetään ehtimään, Cookielle me lähdetään ehtimään ensi kerralla Skyward Sword pelaamisessa. Tallennetaan. Ja aletaan lopetella tällä erää. Koska episodit tosiaan kasassa. Joten joo, ensi kerralla kun palataan The Legend of Zelda Skyward Sword pelaamisen pariin, niin me lähdetään tosiaan etsiin Cookielle. Aloitetaan se sivukuesti, koska se on ihan hauska ja palkitseva. Niin se kannattaa tehdä mahdollisimman ahkerasti heti, kun sen pystyy aloittamaan, niin se kannattaa alkaa tekemään. Ja minä alan sen tekemään heti sitten seuraavassa episodissa. Jees, pistetään tänne homman paussille. Tältä räädymykittää kuittaa. Kiitoksia oikein paljon seurastanne. Over and out.